tässä me ollaan nyt Vaajakosken urheilukentällä, joka on yksi Jyväskylän skimaratonin lähtöpaikoista. Tästä lähtee sekä vapaan tyyli että perinteisen 50 kilometrin matkat. Jyväskylä skimaraton, Ski Jyväskylän järjestävä maratonhiihto, jonka päämatkoina on 50 ja 30 kilometriä. Lähdet täältä Vaajakoskelta 30 kilometriä Huhtasuolta ja molemmat matkat päätyy Laukaaseen Peurunkaan. Tänä päivänä tällaiset extreme-matkat ja lajit on kovasti suosiossa ja Ski Jyväskylä haluaa olla tarjoamassa niistä kiinnostuneille myöskin tämmöisen talvisen vaihtoehdon. Hiihdon reitti kulkee vaihtelevissa keskisuomalaisissa maisemissa. Se on haastava, mutta se antaa myöskin maisemaelämyksiä niille, joilla on vähän aikaa ehkä katsellakin. Jyväskylä skiimaraton kuuluu kansainväliseen kuuluisaan Euroloppet-sarjaan ja tapahtuma onkin saanut positiivista palautetta Euroopan ympäri. Eli tervetuloa Jyväskylään haastamaan itsesi.